Siellä on nyt sitten meidän Joni ja meidän munkin poriminen parkkeerattuna tuolla. Se on toi, joka on nyt pitkän maastu just keskellä linssiä. Kuka täällä on? Hei! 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 Puh! Höpönen, onko se pikku höpönen? Hyvin pysy pää pystyssä. Pukkii saa filmata, vaikka se onkin ruokahommissa. Mä oon nälkänen. Mä olen aina nälkänen, niin kuin Maijukin. Maijukin aina vähän nälkänen. Mä olen kaksi kaveria. No? Did she? Miksi? Tämä on sitten tollen pieni tollen. Aina kannattaa varttua seuraavaksi vuoti, milloin se tulee. Nostaa silloin enemmän. Vuosi sen jälkeen, kun me ollaan ostettu vene, niin ollaan saatu omaan pihaankin se. Niin. Aika hyvä. Ja minäkin
on etuhytti, missä on kahdelle ihmiselle nukkumatila. Kuule, se ruut ja me nähtiin ensimmäisen kerran. Niin. Mä näin sen. Onks sä? Oh, ruut. Sä näit jo. Mä näin sen. Mä näin jo aikaisemmin ja otetaan sitten jälkeen. Mitä jää, kun tulee tänne, niin sitten se on jatkuu. Aamulla ei varmasti siellä. Kato, siellä näkyy vuorella vähän lunta. Ilman tätä ruutin perhoa nytte. Eikö? Ei kuulemma näy. Maija syö ensimmäistä donatsia. Onko hyvää? Hermostun nyt jo, Maija. Eikö ole hyvä, Maija? Onko? Mä pitäisin se laittaa tolleen, että se olisi paha, vaikka se kuitenkin tykkää. This hair is in the way. Because there's no use. I already pushed record. Well, push it again. Isn't it neat? Amazing magic. Yeah. You can play that again. Oh, it's meeting a car.
You're not gonna get run over. Don't worry. Ei se kakkaa oo, se on hakkaa. Hakkaa sen maan. Näin. Hyvä. Maija sano, huuda Ninni. Huuda Ninni. Ninni. Jaa. Missä Eppu? Ninni. Eppu? Ninni. Missä Eppu? Missä Eppu on? Maija. Sano Eppu. Eppu. Eppu? Eppu. Ninni. Suukko on nyt. Ooo. Oh. Like she's eating my cheek. Can you put your eye in there? No, because I can see better from here. Meneekö Maija mummin kanssa ulos? Lähteekö Maija mummin kanssa ulos? Ei nyt enää. Justiin tullut koko päivän tullut ulkoa. Vielä kun haluaisi lähteä. Anna suukko, Tiina. Anna suukko.
antaa Tiinalle suukko mennä. Mene antaa Tiinalle suukko. Maija, tule antaa suukko minulle. I'm embarrassed to be on the show, you know. I think you better film Maija. Mitäs Tiina ajattelee? Okay, bye-bye. Bye. Bye, everybody. Okay, bye-bye. Bye. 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 Bye, Maija. Maybe after you play for a little, I'm going to go on the swing. Where's Maija? Mä filmaan ton kuvan tossa. Sanokaa mulle mikä se on. Tämä näin tässä. Kuka tässä on? Äiti. Kuka? Äiti. Äiti. Pikkutyttönä niinkö? Joo. Se on saatu äiti teidän huoneeseen maalaus. Can I see something? Okay. Mitä sä filmat? Näytä. Näytä mulle niitä. I didn't have time to make like animals, so I just made like one block and then I put it on top on the edge. No mikä se sitten on? Näytä. Just a little puppy or a cat or okay. Onpas se hieno. And then this is a turtle. Okay. Se on ihan turtlein näköinen, I guess. Mitä muuta? Yeah, and then I have cat. Kissa, okay. And then a dog. Mikä se on suomeksi? Koira. Koira, okei. Okay. These are the cat's kittens. Mm-hmm. And this is the dog's puppies. Okay. Well, thank you for showing me. I have to go film Maija now. Maija? Yeah.
Tähän tää päättisit lajien yritys tällaisella aina käyttökulttuurilla. Se on hyvät okkelet ja... Okei. Okay. Maija? Maija? Upsis! Hei! Sähän spelin Nalle Kalliolla. Sä oot vähän niinku Nalli Kalliolla. Missä hän on lähtee nyt? Tuli okkene taas. Onks siellä? Tässä on. Tämä on kolmas kerta. Tässä on toi aseet on vähän paha. Menikö se lantialle? Menikö se päälle? Menikö päälle? Okkennus. Okkennus. Aina okkennus. Mä luulen, että se pitäisi olla silloin, että aina kun olisi syötin, jolla on aika kauan, että se vaan ei liikkuisi oikein. Sillä se voisi pysyä. Kuka sitten haluaa olla? Mistä ne vie? Mä en tykkää, että on yhtään. Sillä lailla. Maija. Hi. Maija pesee. Pöytää. Pöytää. Oh, you missed.